Tervetuloa Teru Teru Poosa japanilaisen säänukkojen kasaamisvideolla. Tarvitset 4-muotoisen kankaan, paksumpaa lankaa, silmäneulan, jossa on isompi silmä. Ensin nurjalta puolelta pistetään 1 kerran neula läpi. Jätetään kuitenkin sisäpuolelle lenkkiä. Sitten pistetään toisen kerran siitä vierestä, että syntyy oikealle puolelle lenkki. Lenkin päät sidotaan nurjalta puolelta kiinni, ettei lenkki pääse valumaan pois. Ulkopuoleltakin sen voi sitoa, jos haluaa, että se näyttää paremmalta. Näin. Tämän jälkeen otamme pumpulia täytteeksi. Pumpulia täytteeksi päähän keskelle nukkea. Kun nukken päässä on tarpeeksi pumpulia, kaulan tänne näin sidotaan naru ympärille. Sido naru tiukasti, ettei pumpuli pääse päästä karkuun. Ihan perinteinen vetosolmu käy. Lopulta voit myöskin laittaa rusetin sääkummituksen kaulaa, jos haluat. Se näyttää söpömmältä. Ja sitten leikataan ylimääräiset narut pois kiinnitysköydestä. Noin. Tässä kohtaa sääkummitukselle piirretään kasvot. Paras tapa on, mitä halutaan kummituksessa, se piirretään yleensä tänne ylös, että kummitus katsoisi taivaalle. Tyyli on vapaa, mitä haluaa piirtää. Ja tämän jälkeen Teru Teru Poosa nukke on valmiiksi ripostettavaksi. Mutta jos ei pidä tämmöisestä reunasta, mikä nyt tässä on, sen voi saksilla myös siistiä. Siinä oli kokoaminen. Kiitos, että katsoit.